Want to learn Finnish anywhere, anytime? Get the Innovative Language 101 app for free. Hi everyone, I'm Gabriella. How are your Finnish listening skills? In this video, you'll have a chance to test them out with a quiz. First, you'll see an image and hear a question. Next comes a short dialogue. Listen carefully and see if you can answer correctly. We'll show you the answer at the end. Are you ready? Nainen kysyy jotakin kaupan myyjältä kirjakaupassa. Minkä kirjan nainen haluaa nähdä? Anteeksi. Haluaisin vilkaista kirjaa tuolla hyllyllä. Minkä kirjan haluaisitte? Se, mikä kertoo autoista. Pieni hetki. Tämäkö? Kyllä, se on juuri se. Olkaa hyvä. Minkä kirjan nainen haluaa nähdä? Nainen kysyy jotakin kaupan myyjältä kirjakaupassa. Minkä kirjan nainen haluaa nähdä? Anteeksi, haluaisin vilkaista kirjaa tuolla hyllyllä. Minkä kirjan haluaisitte? Se, mikä kertoo autoista. Pieni hetki. Tämäkö? Kyllä, se on juuri se. Olkaa hyvä. Mies ja nainen käyvät läpi ruokalistaa ravintolassa. Mitä mies aikoo tilata? Mitä sinä aiot tilata? Pizza näyttää herkulliselta. Luulen, että otan sitä. Minä söin pizzaa eilen, joten... Okei, sitten entäpä hampurilainen? Kuulostaa hyvältä. Otan sen. Mitä mies aikoo tilata? Mies ja nainen käyvät läpi ruokalistaa ravintolassa. Mitä mies aikoo tilata? Mitä sinä aiot tilata? Pizza näyttää herkulliselta. Luulen, että otan sitä. Minä söin pizzaa eilen, joten... Okei, sitten... Entäpä hampurilainen? Kuulostaa hyvältä. Otan sen. Mies soittaa lääkärin vastaanotolle. Mihin aikaan mennessä hänen täytyy olla lääkärin vastaanotolla? Hei, miten voin auttaa? Teitä. Mihin aikaan suljette tänään? Suljemme 18:00, mutta tulkaa ennen 17:30. Ok. Kiitos. Mihin aikaan mennessä hänen täytyy olla lääkärin vastaanotolla? Mies soittaa lääkärin vastaanotolle. Mihin aikaan mennessä hänen täytyy olla lääkärin vastaanotolla? Hei, miten voin auttaa teitä? Mihin aikaan suljette tänään? Suljemme 18:00. Mutta tulkaa ennen 17:30.
ok. Kiitos. Poika lukee päiväkirjastaan. Mikä oli ensimmäinen asia, minkä poika teki tänään? Sää oli mahtava tänään. Menin tänä iltapäivänä uimaan altaalle ja menin elokuviin illalla. Minä myös opiskelin koko aamun. Tämä päivä ei ollut huono. Mikä oli ensimmäinen asia, minkä poika teki tänään? Poika lukee päiväkirjastaan. Mikä oli ensimmäinen asia, minkä poika teki tänään? Sää oli mahtava tänään. Menin tänä iltapäivänä uimaan altaalle ja menin elokuviin illalla. Minä myös opiskelin koko aamun. Tämä päivä ei ollut huono. Nainen ja mies katsovat valokuvaa. Mitä kuvaa he katsovat? Tämä on valokuva jalkapallojoukkueesta, jossa poikasi on, eikö olekin? Kuka on sinun poikasi? Tämä. Oi! Hän on pisin. Kyllä. Hän on jopa pidempi kuin minä olen. Mitä kuvaa he katsovat? Nainen ja mies katsovat valokuvaa. Mitä kuvaa he katsovat? Tämä on valokuva jalkapallojoukkueesta, jossa poikasi on, eikö olekin? Kuka on sinun poikasi? Tämä. Oi, hän on pisin. Kyllä, hän on jopa pidempi kuin minä olen. Did you get it right? I hope you learned something from this quiz. Let us know if you have any questions. See you next time. Want more Finnish videos like this? Subscribe to our channel. Hi everyone, I'm Gabriella. How are your Finnish listening skills? In this video, you'll have a chance to test them out with a quiz. First, you'll see an image and hear a question. Next comes a short dialogue. Listen carefully and see if you can answer correctly. We'll show you the answer at the end. Are you ready? Mies ja nainen puhuvat. Milloin he aikovat mennä elokuviin? Emmekö menisi katsomaan elokuvaa ensi lauantaina? Kyllä, mielelläni, mutta minulla on osa-aikatyö aamulla. Mihin aikaan lopetat osa-aikatyöt? Lopetan ne 2:00. Tavataan sitten kahvilassa 3:00 ja mennään elokuviin 4:00. Okei. Milloin he aikovat mennä elokuviin? Mies ja nainen puhuvat. Milloin he aikovat mennä elokuviin? Emmekö menisi katsomaan elokuvaa ensi lauantaina? Kyllä, mielelläni, mutta minulla on osa-aikatyö aamulla. Mihin aikaan lopetat osa-aikatyöt? Lopetan ne 2:00. Tavataan sitten kahvilassa 3:00. Ja mennään elokuviin 4:00. Okei. Mies puhuu kaupan myyjän kanssa. Minkä paidan hän aikoo ostaa? Hmm.
Kumpi paita on sinun mielestäsi parempi? Valkoinen vaiko sininen? No, mielestäni sininen on hyvä. Se sopii hyvin harmaan takkisi kanssa. Luuletko niin? Mutta se ei oikein sovi punaisen solmioni kanssa. Eihän? Niin, olen samaa mieltä. Ok. Sitten minä otan valkoisen paidan. En sinistä. Minkä paidan hän aikoo ostaa? Mies puhuu kaupan myyjän kanssa. Minkä paidan hän aikoo ostaa? Kumpi paita on sinun mielestäsi parempi? Valkoinen vaiko sininen? No, mielestäni sininen on hyvä. Se sopii hyvin harmaan takkisi kanssa. Luuletko niin? Mutta se ei oikein sovi punaisen solmioni kanssa. Eihän? Niin, olen samaa mieltä. Ok. Sitten minä otan valkoisen paidan. En sinistä. Mies on hampurilaisravintolassa. Mitä hän aikoo tilata? Anteeksi. Saisinko erikoishampurilaisaterian? Kyllä. Ole hyvä ja valitse ranskalaiset perunat tai salaatti. Salaatti. Kiitos. Ok. Valitkaa juomanne. Kiitos. Coca-Cola. Kiitos. Mitä hän aikoo tilata? Mies on hampurilaisravintolassa. Mitä hän aikoo tilata? Anteeksi. Saisinko erikoishampurilaisaterian? Kyllä. Ole hyvä ja valitse ranskalaiset perunat tai salaatti. Salaatti. Kiitos. Ok. Valitkaa juomanne. Kiitos. Coca-Cola. Kiitos. Opettaja leipoo kakkua. Mitä opettaja laittoi siihen? Tänään me teemme kakun. Ensimmäiseksi sekoita voi ja sokeri. Sitten lisää 2 munaa ja sekoita ne hyvin. Lisää jauhoja ja sekoita kevyesti. Laita uuniin ja paista 50 minuuttia. Se on siinä. Mitä opettaja laittoi siihen? Opettaja leipoo kakkua. Mitä opettaja laittoi siihen? Tänään me teemme kakun. Ensimmäiseksi sekoita voi ja sokeri. Sitten lisää 2 munaa ja sekoita ne hyvin. Lisää jauhoja ja sekoita kevyesti. Laita uuniin ja paista 50 minuuttia. Se on siinä. Mies ja nainen puhuvat. Mitä he aikovat tehdä ensin? Mitä haluat tehdä tänään? Haluan mennä katsomaan elokuvaa. Okei.
Minä haluan katsella pesäpallopeliä televisiosta. Lisäksi haluan mennä ostoksille. Pesäpallopeli alkaa kello 13. Okei, no mennään elokuviin ensin ja sitten voit katsoa pesäpallopeliä. Hyvä on. Sitten menemme ostoksille illalla. Mitä he aikovat tehdä ensin? Mies ja nainen puhuvat. Mitä he aikovat tehdä ensin? Mitä haluat tehdä tänään? Haluan mennä katsomaan elokuvaa. Okei. Minä haluan katsella pesäpallopeliä televisiosta. Lisäksi haluan mennä ostoksille. Pesäpallopeli alkaa kello 13. Okei, no mennään elokuviin ensin ja sitten voit katsoa pesäpallopeliä. Hyvä on. Sitten menemme ostoksille illalla. Did you get it right? I hope you learned something from this quiz. Let us know if you have any questions. See you next time. Want to get cheat sheets, audiobooks, lessons, apps, and much more every month for free? Just click the link in the description to get your free language gifts of the month. Hi everyone, I'm Gabriella. How are your Finnish listening skills? In this video, you'll have a chance to test them out with a quiz. First, you'll see an image and hear a question. Next comes a short dialogue. Listen carefully and see if you can answer correctly. We'll show you the answer at the end. Are you ready? Opettaja ja opiskelija keskustelevat. Milloin opiskelija menee opettajan toimistoon? Minä en todella ymmärtänyt kaikkea tämän päivän oppitunnilla. Aivan. Onko sinulla yhtään kysymyksiä? Kyllä, minulla on aika monta. Onko sinulla nyt aikaa? Olen hiukan kiireinen nyt. Tule toimistooni iltapäivällä. Olen siellä kello 13:00 saakka. Selvä. Tulen sinne 14:00. Milloin opiskelija menee opettajan toimistoon? Opettaja ja opiskelija keskustelevat. Milloin opiskelija menee opettajan toimistoon? Minä en todella ymmärtänyt kaikkea tämän päivän oppitunnilla. Aivan. Onko sinulla yhtään kysymyksiä? Kyllä, minulla on aika monta. Onko sinulla nyt aikaa? Olen hiukan kiireinen nyt. Tule toimistooni iltapäivällä. Olen siellä kello 13:00 saakka. Selvä. Tulen sinne 14:00. Nainen on lounaalla ravintolassa. Mitä hän aikoo tilata? Haluaisitteko kahvia tai jälkiruokaa aterian jälkeen? Mitä jälkiruokia teillä on? Meillä on vanukasta ja omenapiirakkaa. Oikeastaan haluaisin vain kahvin. Kiitos. Haluatteko sokeria ja maitoa? Tuokaa se maidon kanssa. Kiitos. Mitä hän aikoo tilata? Nainen on lounaalla
ravintolassa? Mitä hän aikoo tilata? Haluaisitteko kahvia tai jälkiruokaa aterian jälkeen? Mitä jälkiruokia teillä on? Meillä on vanukasta ja omenapiirakkaa. Oikeastaan haluaisin vain kahvin. Kiitos. Haluatteko sokeria ja maitoa? Tuokaa se maidon kanssa. Kiitos. Nainen odottaa miestä. Missä nainen odottaa? Hei, olen pahoillani, mutta olen siellä 30 minuuttia myöhässä. Ok, odotan sinua kahvilassa. Kahvilassa? Missä se on? Se on kirjakaupan vieressä. Sen vastapäätä on leipomo. Hyvä on. Missä nainen odottaa? Nainen odottaa miestä. Missä nainen odottaa? Hei, olen pahoillani, mutta olen siellä 30 minuuttia myöhässä. Ok, odotan sinua kahvilassa. Kahvilassa? Missä se on? Se on kirjakaupan vieressä. Sen vastapäätä on leipomo. Hyvä on. Mies ja nainen puhuvat. Mitä nainen aikoo tehdä kesäloman aikana? Oletko jo suunnitellut kesälomasi? En vielä. Luulen, että haluaisin mennä merelle tai vuorille. Minä aion mennä merelle ystävieni kanssa. Me menemme surffaamaan. Se on mukavaa. Miksi et tulisi kanssamme? Se olisi hauskaa. Kyllä, minä tulen mukaanne. Mitä nainen aikoo tehdä kesäloman aikana? Mies ja nainen puhuvat. Mitä nainen aikoo tehdä kesäloman aikana? Oletko jo suunnitellut kesälomasi? En vielä. Luulen, että haluaisin mennä merelle tai vuorille. Minä aion mennä merelle ystävieni kanssa. Me menemme surffaamaan. Se on mukavaa. Miksi et tulisi kanssamme? Se olisi hauskaa. Kyllä, minä tulen mukaanne. Mies ja nainen puhuvat. Mitä nainen söi tänä aamuna? Olen nälkäinen. Söitkö aamiaista? Kyllä, söin, mutta söin vain vähän. Mitä sinä söit? Jogurtin ja kahvin. Se on liian vähän. Sinun pitäisi myös syödä leipää ja hedelmiä. Mitä nainen söi tänä aamuna? Mies ja nainen puhuvat. Mitä nainen söi tänä aamuna? Olen nälkäinen. Söitkö aamiaista? Kyllä, söin, mutta söin vain vähän. Mitä sinä söit? Jogurtin ja kahvin. Se on liian vähän.
sinun pitäisi myös syödä leipää ja hedelmiä. Did you get it right? I hope you learned something from this quiz. Let us know if you have any questions. See you next time. Want to speak real Finnish from your first lesson? Sign up for your free lifetime account at FinnishPod101.com. Hi everyone, I'm Gabriella. How are your Finnish listening skills? In this video, you'll have a chance to test them out with a quiz. First, you'll see an image and hear a question. Next comes a short dialogue. Listen carefully and see if you can answer correctly. We'll show you the answer at the end. Are you ready? Nainen on tavaratalossa. Mihin kerrokseen hän menee? Anteeksi, missä ovat lasten vaatteet? Ne ovat viidennessä ja kuudennessa kerroksessa. Onko teillä myös vauvan vaatteita? Kyllä. Meillä on paljon vauvan vaatteita kuudennessa kerroksessa. Kiitos erittäin paljon. Menen katsomaan sinne. Mihin kerrokseen hän menee? Nainen on tavaratalossa. Mihin kerrokseen hän menee? Anteeksi, missä ovat lasten vaatteet? Ne ovat viidennessä ja kuudennessa kerroksessa. Onko teillä myös vauvan vaatteita? Kyllä. Meillä on paljon vauvan vaatteita kuudennessa kerroksessa. Kiitos erittäin paljon. Menen katsomaan sinne. Mies ja nainen puhuvat. Kuinka vanha mies on nyt? Syntymäpäiväsi on todella pian. Kyllä. Se on yli huomenna. Kuinka vanha sinusta tulee? Minusta tulee 60 vuotta vanha. Onnittelut. Juhlitaan. Kiitos oikein paljon. Olen erittäin kiitollinen. Kuinka vanha mies on nyt? Mies ja nainen puhuvat. Kuinka vanha mies on nyt? Syntymäpäiväsi on todella pian. Kyllä. Se on yli huomenna. Kuinka vanha sinusta tulee? Minusta tulee 60 vuotta vanha. Onnittelut. Juhlitaan. Kiitos oikein paljon. Olen erittäin kiitollinen. Nainen katselee vaatteita muotiliikkeessä. Mitä hän aikoo ostaa? Sininen hame ja valkoinen hame. Pidän niistä molemmista. Kyllä. Valkoinen hame myy hyvin. Sininen on hiukan kalliimpi. No kyllä, mutta se sopii teille. Minulla ei ole varaa molempiin. Ostan valkoisen. Selvä. Kiitos oikein paljon. Mitä hän aikoo ostaa? Nainen katselee vaatteita muotiliikkeessä. Mitä hän aikoo ostaa? Sininen hame ja valkoinen hame. Pidän niistä molemmista. Kyllä. Valkoinen hame myy hyvin. Sininen on hiukan kalliimpi. No kyllä, mutta se sopii teille. Minulla ei ole varaa molempiin. Ostan valkoisen. Selvä. Kiitos oikein paljon. Mies ja nainen puhuvat.
Kuinka monta henkilöä yhteensä on tulossa juhliin? Juhlat ovat huomenna. Kuka tulee juhliin? Me kaksi, kaksi ystävääni ja opettaja. Se tekee 5. Ai, opettaja on tulossa vaimonsa kanssa. Selvä. Kuinka monta henkilöä yhteensä on tulossa juhliin? Mies ja nainen puhuvat. Kuinka monta henkilöä yhteensä on tulossa juhliin? Juhlat ovat huomenna. Kuka tulee juhliin? Me kaksi, kaksi ystävääni ja opettaja. Se tekee 5. Ai, opettaja on tulossa vaimonsa kanssa. Selvä. Nainen osti sängyn. Mihin hän aikoo laittaa sen? Tämä sänky on iso. Kyllä, en voi laittaa sitä oven viereen. Laitetaan se huoneen päätyyn. Laittaisimmeko sen keskelle? Ei. Laitetaan se kulmaan. Ok, kuulostaa hyvältä. Voitko auttaa minua nostamaan sen? Mihin hän aikoo laittaa sen? Nainen osti sängyn. Mihin hän aikoo laittaa sen? Tämä sänky on iso. Kyllä, en voi laittaa sitä oven viereen. Laitetaan se huoneen päätyyn. Laittaisimmeko sen keskelle? Ei. Laitetaan se kulmaan. Ok, kuulostaa hyvältä. Voitko auttaa minua nostamaan sen? Did you get it right? I hope you learned something from this quiz. Let us know if you have any questions. See you next time.